Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tämän vuoden viimeistä viedään. Ei mulla oikeastaan muuta. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka vuoden viimeistä kertaa keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja tänään ehkä spessuhommina se, että katsotaan niitä Q&A-juttuja, mitä viime jaksossa mainostettiin. Eli teidän kysymyksiä toivon mukaan ihan ok vastauksia tulee tältä puolelta. Ja sitten jos mennään itse asiaan, niin viikossa ehti tapahtua. Viime viikolla kun kuvattiin, niin pörssit oli aika lailla eri asennossa kuin tänään. Tosiaan lupailtiin superviikkoa, semmoinen tuli, eli todella isoja liikkeitä molempiin suuntiin. Alkuviikosta nähtiin eka 5,5% mentiin ylöspäin, inflaatioluvut oli hyviä, sen jälkeen pörssit oikeastaan meni vaan yhteen suuntaan. Keskiviikko, torstai, perjantai ja vielä eilenkin maanantaina, eli pelkkää punasta ja -9% 5 päivään. Viime viikolla mä kanssa mainostin sitä, että pitäisi varmaan jotain pikkukikkaa heittää, että saa sitä kaulaa tuohon indeksiin, ja näinhän tapahtui totta tosiaan, ja meikäsit oli nelinkonti ja pörssi piiskas mua oikein kunnolla. Katsotaan salkkuosiossa sitten vähän tarkemmin, että mitä siellä oikein tapahtuu. Nyt tiistai-aamuna, kun kuvaillaan, niin kuin kuvasta näkyy, niin aika molli voittosta on ollut tosiaan nämä viimeiset 5 päivää tuolla SP500 puolella, toki muissakin pörsseissä, mutta tämä SP500 ehkä hieman yllätti, kun silloin viime viikolla just puhuttiin, että hei, kiva, että nyt ollaan vähän saatu tämmöistä duurivoittosta matkustusta ylöspäin, että oltiin jo vähän kivuttu tuohon liukuvien keskiarvojen päälle, käyty vähän kutittelemaan tuota laskevaa trendiviivaa, ja sitten näiden lukujen jälkeen, niin pörssi lähtikin ampas oikein kunnon nousuun siinä ja oli sillä, että jaha, okei, kiva, että nyt tää lähtee tästä näin ikuiseen nousuun, mutta toisin kävi. Joo, tosiaan inflaatioluvut oli vielä hyvät, eli odotuksia matalammat tuossa tiistaina, mutta sen jälkeen keskiviikkona ja torstaina keskuspankit Atlantin molemmin puolin ei antanut enää nousulupaa pörsseille ja nähtiin aika tiukkaa laskua sen jälkeen. Eli tosiaankin toi laskeva trendilinja, mikä meillä on ollut piirrettynä täällä jo kuukausia, näyttää edelleenkin toimivan ja vaikka hetkellisesti käytiinkin sen yläpuolella, niin saatiin selkeästi heti myyntipainetta ja tultiin alaspäin. Ja hyvin näkee kanssa, että miten nämä hännät täällä yläpuolella jää tänne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja kertoo laskupaineista. Ja myös silloin seuraavana päivänä vielä käytiin kerran koskettamassa laskevaa trendilinjaa ja sen jälkeen se varsinainen kaikista isoin lasku lähti liikenteeseen. Ja SP500 on aika nopeasti valunut aika heikon näköiseen asemaan siinä mielessä, että ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella ja tällä hetkellä ja näillä tasoilla ehkä niin kuin on aika vähän syitä olla kovin härkämäinen tällä hetkellä. Et toki, kuten ollaan puhuttu ja viimeksi taisin sanoa, niin pörssi liikkuu aalloissa ja nyt me nähtiin aika pitkä, tasan 2 kuukautta kestävä nousu, eli täältä inflaatioluvuista lokakuusta viime viikon inflaatiolukuihin 13 päivää, eli tasan 2 kuukautta kestävä nousu ja nyt vaan 5 päivässä ollaan yli puolet siitä noususta oikeastaan jo annettu takaisin, eli siinä mielessä aika huolestuttavan näköistä, jos piirretään vielä nämä Fibonacci tänne ja katsotaan sitä kautta tätä pörssien normaalia aaltomaista liikettä, niin ollaan tosiaankin toi vähän yli puolet annettu takaisin noista nousuista, ja tämä oikeastaan niin kuin viimeinen taso täällä, tämä 61,8, jonka rikkoutuminen viimeistään oikeastaan niin kuin antaa sen kaikista negatiivisimman signaalin siitä, että on mahdollista, että pörssit lähtee kuitenkin tänne vielä kokeilemaan pohjia ja mahdollisesti uusiin pohjiin, niin se on niin kuin riski, joka on kasvanut tässä viimeisen viikon aikana, kun tämä liike alaspäin on ollut niin vahvaa. Eli niin kauan kuin ollaan eri kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, kannattaa ennemmin niin kuin hyvin riskihallitusti olla longina tuolla markkinalla. Vasta siinä vaiheessa, jos kiivetään sitä takaisin tänne päälle ja ikään kuin alkaa muodostua mahdollisuus siitä, että me tehdäänkin tässä sitä korkeampaa pohjaa, eli kun meillä on täältä aikaisempi pohja ja nyt tehtäisiin korkeampi pohja ja sen jälkeen oltaisiin mahdollisesti ponnistamassa ylöspäin, niin vasta sen jälkeen, kun noustaan näiden liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, niin katsoisin niin kuin enemmän niitä longipaikkoja, että tällä hetkellä tämä näyttää kyllä huolestuttavalta, vaikkakin yleensä tämä joulukuun toinen puolisko
on niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta se vahvempi osuus ja nimenomaan se osuus, mistä puhutaan joulupukkirallina, eli se on se 2 viimeistä viikkoa oikeastaan joulukuusta, joka on se virallinen joulupukkirallin osuus. Mutta ainakaan niin kuin toi ensimmäinen päivä eilen maanantaina niin ei vielä antanut kovin suurta toivoa siitä, ja tänään tiistaina kanssa ollaan jo rikottu noin maanantain pohjat täällä futurien puolella. Mä itse otin kanssa perjantaina longia, kun oltiin vielä tuossa 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, odottaa, että markkinalla olisi mahdollisuus tehdä se selkeästi korkeampi pohja ja kääntyä täältä korkeimmilta tasoilta ja nousta takaisin tänne kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolelle. Ja seuraavalla kerralla, kun koitetaan laskevaa vihreätä trendilinjaa, niin luulen, että se rikkoutuu, mutta nyt tällä hetkellä on taas valuttu aika kauas siitä, ja mulla on myös toppi oikeastaan tässä viimeisen Fibonacci-tason kohdalla tuossa mun longissa, ja tässäkin kohtaa oikeastaan niin kuin hyvä, että voi sanoa, että tekninen analyysi antaa myös sen tason ja määrittää niin kuin sen, että missä voi todeta olevansa väärässä sen treidin suhteen ja suunnan suhteen, ja siinä on niin kuin looginen taso kanssa, että missä sitä stoppia voi pitää. Tällä hetkellä tätä tulkintaa, kun katsoo näitä kaikkia indeksejä, tosiaan vaikeuttaa se sama, mistä aikaisemminkin ollaan puhuttu, että osa indekseistä näyttää vahvalta, osa indekseistä näyttää tosi heikolta, ja tämä SP500 on ehkä niin kuin siitä välistä, että katsotaan kaikista heikointa, eli Nasdaqia, niin kuten tästä näkee, niin tämä alkaa ennemminkin lähestymään jo näitä vuoden pohjia täällä, kun samaan aikaan sitten taas tämä niin kuin vahvempi, eli Dow Jones on selkeästi täällä 2 liukuvan keskiarvon yläpuolella ja rikkonut tämän alaspäin suuntautuvan trendilinjan, mikä tuolla SP:ssä vielä niin kuin markkinan hintaa piti paineessa ja käänsi sen alaspäin. Samaan aikaan myös Euroopassa indeksit on ollut aika vahvoja, ja täällä oikeastaan niin kuin samalla tavalla kuin Dow Jonesissa, niin ollaan selkeästi 2 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja täällä itse asiassa tämä 200 on kääntynyt just se vielä nousemaan. Eli siinä mielessä tämä Eurooppa näyttää tällä hetkellä niin kuin vahvemmalta ja antaa niin kuin vähän ristiriitaisia signaaleita siitä niin kuin yleisestä indeksien vahvuudesta kautta heikkoudesta, koska niin kuin on aika epätavallista nähdä, että nämä indeksit menee tällä hetkellä näin eri suuntiin. Ja suurimmalta osalta siihen syypää on ehkä niin kuin nämä kaikista suurimmat yhtiöt, jotka nyt viime päivinä on ollut kaikista heikoimpia täällä, ja kuten näkee tästä kurssikehityksestä, että Apple kaikista suurimmalla indeksipainollaan on vetänyt niin kuin etenkin Nasdaqia alaspäin ja myös SP500 alaspäin, ja oikeastaan kaikki nämä niin kuin suurimmat yhtiöt on niin kuin ollut tosi heikkoja viime päivinä, että jos katsoo vaikka Amazonia, niin tämäkin tekee uusia vuoden pohjia tällä hetkellä. Tesla samalla tavalla uusia vuoden pohjia koko ajan. Et viime viikolla, kun puhuttiin tästä Teslasta viikkograafilla ja siitä potentiaalista, että tämä 200 nouseva liukuva viikkograafilla voisi pysäyttää tämän hinnanlaskun, niin ainakaan toistaiseksi ei ole mitään viitteitä siitä, ja tämä on niin kuin nopeasti kääntynyt teknisesti oikeastaan aika heikon näköiseen asemaan, että itse otin longia tuossa viime viikon aikana ja uudelleen arvioin tilannetta sitten tuossa $140 kohdalla, jos sinne tasolle valutaan ja luultavasti ainakin niin kuin osan positiosta, jollen koko positiota, niin siinä vaiheessa heitän sitten stoppiin. Miltä tämä Teslan hinnan lasku on susta tuntunut, kun sä oot nyt kumminkin vähän niin kuin harjoitellut tässä viimeiset vuodet funda-analyysiä, kun sä oot ehkä ennemmin ollut se niin kuin tekninen treidaaja, ja nyt sitten kun sä oot vihdoin tähän Teslaan todella paneutunut, ja ainakin päällisin puolin näyttää siltä, että firmalla menee ihan hyvin ja näin, niin miltä tämä tuntuu nyt, että hinta kumminkin vaan niin kuin hakataan tonne ihan niin kuin maanrakoon? Joo, tämä on mielenkiintoista huomata tosiaankin, kun on paneutunut fundamenttianalyysiin ja sitä kautta tuntuu siltä, että niin kuin ymmärtää aika hyvin, että mitä Teslankin liiketoiminnassa tällä hetkellä tapahtuu. Ja jos seuraa vaikka niin kuin analyytikkoennusteitakin, mitä tämän vuoden aikana on tapahtunut, niin on käytännössä koko vuoden ollut noin analyytikkoennusteet nousussa, jos katsotaan vaikka ensi vuotta tai sitä seuraavaa vuotta, niin koko vuoden ajan analyytikot on nostanut ennusteitaan johtuen siitä, että Teslan fundamentit on parantunut ja se tulosennuste on koko ajan noussut, ja samaan aikaan oikeastaan osakekurssi on koko ajan laskenut. Et toki tässä niin kun, yleisesti, kun korkotaso on noussut, niin ne tulevaisuuden kassavirrat, niiden arvo on muuttunut, ja samaan aikaan niin kun se suhteellinen arvostus suhteessa muihin kasvuyhtiöihin, niin sen on pitänytkin tulla pikkasen olla samaan aikaan, kun ollaan nähty niin vahvaa laskua niin kuin laajalla rintamalla. Mutta jotenkin tuntuu silti siltä, että etenkin tämä viimeisin
lasku tuosta vähän yli $300 tänne alle 150, joka on tapahtunut tässä niin kuin hyvinkin lyhyessä aikavälissä, niin tuntuu jotenkin ylimitoitetulta suhteessa siihen, että mitä siellä niin kuin pinnan alla tapahtuu ja mitä siellä liiketoiminnassa tapahtuu. Et nyt jos katsoo ihan analyytikoiden konsensusennustetta, joka on mun mielestä aika konservatiivinen ensi vuodelle, ja katsoo sitä, että mikä se on se PE-luku ensi vuoden tulosennusteella tällä kurssitasolla, niin se eteenpäin katsova PE on 27. Ja itse uskon, että se analytikoiden konsensusennuste tulee toteutumaan, ja siinä on ennemminkin nostovaraa ensi vuodelle, vaikka tässä onkin niin kuin talouden osalta mustia pilviä jonkun verran, ja varmasti se vaikuttaa niin kuin Teslaan jonkun verran, että se talous hidastuu, kysyntä vähenee, mutta tästäkin huolimatta uskon, että Tesla kasvaa ensi vuonna, että vaan se kasvukäyrä pikkasen ja hetkellisesti madaltuu ja muuttaa muotoa, mutta edelleenkin kasvua tulee. Ja itse asiassa mä luulen, että ensi vuoden yksi niin kuin puheenaihe on se, että Tesla tekee voittoa muullakin kuin pelkästään autoilla. Eli toi energiabisnes ensi vuonna on varmaan niin kuin yksi niin kuin isoimmista kasvunlähteistä, ja energiabisnes on nyt skaalautumassa sille tasolle, että se alkaa tekemään niin kuin aika nopeassa tahdissa kasvavaa voittoa myös. Ja se on itse asiassa katteeltaan vielä parempaa kuin toi autobisnes, joka on Teslalle ollut niin kuin se niin kuin ykkössegmentti, ja missä Tesla on pystynyt niin kuin olemaan paljon kannattavampi kuin mikään muu autovalmistaja, niin nyt saadaan vielä uusi segmentti, joka alkaa tekemään niin kuin hyvää tulosta, ja siinä on vielä marginaalit huomattavasti paremmat kuin sähköautoissa. Mutta siinä mielessä on ollut aika mielenkiintoista tosiaan seurata sitä, että kun aikaisemmin on oikeastaan niin kuin sijoittanut pelkästään kurssigraafien perusteella, eikä ollut semmoista niin kuin samanlaista fundamenttitietämystä mistään yrityksestä, ja ei ole tuntunut niin kuin siltä, että siinä pitäisi kurssissa olla tai kurssigraafilla jotain niin kuin pohjaa sen fundamenttien kautta, tai sitä ei ole osannut ainakaan itse määrittää, niin tämä on aika mielenkiintoista ollut niin kuin seurata tätä Teslan kurssilaskua tässä viime viikkojen aikana, ja tosiaankin tässä vaan niin kuin huomaa sen, että niillä fundamenteilla tässä lyhyellä aikavälillä ei oikeasti ole välttämättä hirveästi merkitystä, kun sitä kurssia voi niin kuin ajaa moni muukin asia, sekä kuten tiedetään, niin osakkeilla on tapana ylireagoida niin ylöspäin kuin alaspäin, ja ainakin itse on niin kuin siinä leirissä vahvasti, että tällä hetkellä niin kuin ollaan niin kuin aika niin kuin selkeässä ylireaktiossa alaspäin. Et toki aikaisen niin kuin sitten meille näyttää, että miten tässä kävi, ja ensi vuosi on varmaan vaikea monelle yhtiölle, ja varmaan niin kuin Teslallekin se vaikuttaa, mutta siltikin, kun katsoo noita tulevaisuuden ennusteita ja nykyistä osakekurssia ja sitä, mitä siellä taustalla tapahtuu yrityksessä, niin aika mielenkiintoista niin kuin nähdä ja seurata tässä nyt, että mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Ja muutenkin niin kuin kommentit ja analyysit, mitä me ollaan Teslasta käyty täällä, niin se on sitä fundamenttianalyysiä, joka katsoo sitä yhtiöä ja sen kehitystä pitkässä juoksussa. Että se, mitä nyt tässä on tapahtunut vähän yli vuoden aikana, mitä me ollaan puhuttu Teslasta, niin se on niin lyhyt aikaväli, että siinä niillä fundamenteilla on vaan niin kuin tietyn arvoinen merkitys, ja ne fundamenttien merkitys korostuu vasta sitten siinä pidemmässä juoksussa, eli kun katsotaan sitä ehkä 3 vuotta, 5 vuotta ja jopa vielä pidempää aikaväliä, jolloin niin kuin vasta niin kuin nähdään, että oliko niin kuin se arvio siitä fundamenteista ja niiden kehityksestä oikeanlainen, ja koska siinä niin kuin pidemmässä juoksussa se osakekurssi kyllä varmasti tulee mukana, jos se fundamenttien kehitys on sellaista, mitä on itse arvioinut. Tässä on nyt viime viikot ja oikeastaan jopa kuukaudet puhuttu tästä korkokerran kääntymisestä, ja sehän ennakoi aika hyvin yleensä taantumia, ja se ei lähtökohtaisesti ole ainakaan ollut hyvä merkki osakemarkkinoille, niin nyt sitten tässä on oikeastaan argumenttina se, että nyt kun tämä on ollut näin jyrkkä, mitä ei oikeastaan nähty kuin viimeksi tuolla 80-luvulla, niin nyt tämä taantuma, mikä olisi ennakoitavissa ensinnäkin tämän korkokerran kääntymisellä, mutta se, että koska se on vielä noin syvä, toi dippi, niin sen jälkeen tulisi vielä kovempi taantuma. Joo, tosiaankin tämä on ollut hyvä indikaattori ennakoimaan noita taantumia, ja mä ajattelinkin, että voitaisiin palata tuonne katsomaan ja tarkastelemaan noita taantumia, mitä on tapahtunut vähän niin kuin pidemmällä historiassa, koska ne ei ole ehkä niin kuin hyvin lähimuistissa ja mielessä verrattuna näihin, mitä nyt ollaan nähty tuossa IT-kuplassa ja finanssikriisissä, ja ne on kuitenkin ne
kaikista syvimmät karhumarkkinat myös osakemarkkinoilla, mitä ollaan nähty 1950-luvun jälkeen, eli siinä mielessä tosi poikkeuksellisia. Että jos katsotaan vaikka noita aikaisempia taantumia ja mitä ne on tarkoittanut osakemarkkinoiden kannalta, koska mun mielestä historiaa kannattaa aina peilata ja siitä kannattaa niin kuin pyrkiä oppimaan ja niin kuin tarkastelemaan sitä kautta, että mitä historiassa on tapahtunut samanlaisissa niin kuin periodeissa, kun ollaan oltu menossa taantumaan ja kuinka kauan se on kestänyt ja miten se on näyttänyt niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta, niin se antaa hyvää perspektiiviä siitä. Toikin argumentti, että nyt koska toi korkokäyrän kääntyminen on näinkin syvä ja usein näissä graafeissa näkyy vaan sitten esimerkiksi tuosta niin kuin 90-luvun alusta lähtien, eli näytän, että tuossa on paljon tuommoista niin kuin matalampaa korkokäyrän kääntymistä ja nyt ollaan niin kuin syvemmässä kuin koskaan. Niin tosiaan, jos katsotaan vähän niin kuin pidemmällä historiaa, niin nähdään, että tuolla 80-luvun alussa on parikin taantumaa, jossa niin kuin korkokäyrä on ollut vielä niin kuin nykyistäkin paljon käänteisempi. Eli 2 vuoden korosta on saanut niin kuin huomattavasti korkeampaa korkoa kuin siitä pidemmästä, eli 10 vuoden korosta, mikä tosiaan on ollut hyvä indikaattori kyllä siinä, että taantuma tulee ja on tullut noillakin kerroilla, mutta katsotaan, että mitä se tarkoittaa niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta. Eli mennään tuonne graafien puolelle. Eli kuten nähtiin siinä aikaisemmalla graafilla, niin tosiaankin tässä on 2 erillistä taantumaa, mitkä tapahtui tuossa 80-luvun alussa. Ja tosiaankin, jos katsotaan, että milloin se taantuma alkoi, ja se alkoi tammikuussa 1980 ja päättyy heinäkuussa 1980. Ja jos tarkastellaan niin kuin samalta periodilta, että mitä osakemarkkina teki, niin se tosiaankin tekee itse asiassa huipun vasta taantuman alkamisen jälkeen. Ja kun katsotaan näitä kuukausigraafeja, niin mitä osakemarkkinoilla tapahtuu tässä taantuman aikana on se, että tässä nähdään ihan selkeä lasku, joka prosenteissa tuolta aivan huipusta aivan pohjaan on noin 20%, ja tämä lasku tosiaankin tapahtuu tässä vähän yli kuukauden aikana, eli helmikuussa 1980, kun tehdään huippu, niin jo maaliskuussa tehdään pohja ja itse muodostaa tämmöinen jonkunlainen häntä tänne graafille. Ja niin kuin tuolta datasta nähdään, niin se taantuma kesti tosiaankin tuonne heinäkuuhun asti, ja siihen mennessä, kun taantuma on vielä päällä, niin itse asiassa markkina on tehnyt jo uuden kaikkien aikojen huipun tässä. Eli tämä oli niin kuin aika lyhyt taantuma, ja tosiaankin osakemarkkina näki vaan hyvin lyhyen ja nopean tiputuksen, ja oikeastaan löysi niin kuin tukea tästä 50 ja 2 liukuvan keskiarvon kohdalta tästä kuukausigraafilta. No sitten täällä on myös tämä toinen taantuma, jonka taantuman ajankohta on heinäkuusta 81 tänne vuoden 82 lokakuuhun asti, eli tänne asti. Eli se on se, minkä aikaa taloudellinen aktiviteetti väheni Jenkeissä, ja kuten tästäkin näkyy, niin tämä taantuma, joka on paljon pidempi, niin aiheuttaa aika pitkän kurssilaskun, eli tosiaankin tämä markkina tekee huiput täällä lokakuussa 80, pohja nähdään elokuussa 82, kun se taantuma loppuu virallisesti vasta lokakuussa 82, jolloin ollaan jo lähes uusissa kaikkien aikojen huipuissa. Eli tässä on tosiaankin nämä 80-luvun alun molemmat taantumat, mistä toisessa nähdään niin kuin hyvinkin lyhyt reaktio siihen taantumaan osakemarkkinoilla ja toisessa niin kuin selkeästi pidempi reaktio tuohon taantumaan, mutta silloinkin pohjataan huomattavasti ennen kuin se taantuma loppuu. Ja seuraava taantuma, minkä myös se korkokäyrän kääntyminen ennakoi hyvin etukäteen, on tuo 90-luvun alussa tapahtunut taantuma. Ja taantuma itsessään alkaa heinäkuussa 90 ja päättyy maaliskuussa 91, eli tässä kohtaa, kun taas markkina on tehnyt jo uuden huipun. Ja tässäkin taantumassa nähdään kurssilasku, joka oli suuruudeltaan tästä ihan huipusta ihan pohjaan vähän yli 20%. Ja itse lasku tässä taantumassa kestää heinäkuusta 90 tuonne lokakuuhun 90. Eli tässäkin niin kuin hyvin lyhyen aikavälin lasku osakemarkkinoilla, vaikka taantuma itsessään kestää kuitenkin noin 9 kuukautta. Ja taas jos katsotaan niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta, niin tässä löytyy taas niin kuin 50 liukuvalta keskiarvo tässä kuukausigraafilla tukea ja markkina kääntyy uuteen nousuun sen jälkeen. Eli tässä on nyt 3 taantumaa, kun mennään historiassa pikkasen taaksepäin, 80-luvun alusta, 90-luvun alusta, ja nyt jos palataan takaisin tuonne nykyhetkeen tässä kuukausigraafilla, niin kuin jossain määrin
samalta näyttää tällä hetkellä vielä tämä kuukausigraafi. Eli meillä on ollut tämmöinen niin kuin, yli 20% tiputus täällä indeksissä. Ja tällä hetkellä ainakin ollaan löydetty tukea tästä nousevat 50 liukuvat keskiarvolta. Ja tämä lasku nyt on kestänyt semmoinen 10 kuukautta tuolla pörssien puolella. Eli siinä mielessä, että jos verrataan noihin niin 80-luvun ja 90-luvun alun taantumiin, niin tämä on aika samantyyppinen niin kuin pituudeltaan sekä kooltaan tuo lasku, mikä nähtiin silloin noissa taantumissa. Et siinä mielessä, kun tuntuu siltä, että moni odottaa nyt, että pörssien on pakko romahtaa samalla tavalla kuin mitä nähtiin IT-kuplan puhkeamisen jälkeen ja finanssikriisissä, niin kuin noista aikaisemmista esimerkkeistä huomaa, että se taantumakaan ei tarkoita sitä, että pörssin pitää laskea välttämättä 50%. Ja nyt me ollaan nähty jo toi 27% tasokorjaus, joka on kestänyt on 10 kuukautta tuonne lokakuun pohjaan asti. Ja toki on mahdollista, että jos nyt saadaan niin kuin erityisen syvä tai pitkä taantuma, niin tämä kestää tämä lasku vielä pidempään, mutta no niin kuin on hyvä laittaa asioita perspektiiviin ja katsoa noita historiallisia esimerkkejä siitä, että mitä se mahdollisesti tarkoittaa, kun mennään taloudessa taantumaan ja yritysten tulokset laskee ja miten se näkyy tuolla osakemaailmassa ja niin kuin osakekurssien puolella. Niin, eli tämä sun pointti tässä on se, että koska taantuma aina huomataan vasta jälkikäteen datasta, niin nyt sitten, koska tämä pohja on jo meillä täällä markkinoilla tehtynä, niin samaan tapaan kuin nyt sitten nämä 3 aikaisempaa taantumaesimerkkiä, mitä näytit, niin se taantuma loppukin vasta sitten kuukausien päästä siitä, kun se pohja oli tehty. Ja pointti on ehkä niin kokonaisuudessaan se, että nyt tämä jo nähty lasku on suuruudeltaan ja pituusluokaltaan niin kuin aika samantyyppinen, mitä aikaisemmissa taantumissa se on ollut. Et jotta tästä niin kuin nähtäisiin huomattavasti niin kuin pidempää ja syvempää laskua, niin me vaaditaan myös ehkä sitä normaalia, syvempi ja pidempi taantuma. Et jos semmoista ei tule, niin meillä on hyvä mahdollisuus siihen, että se pohja löytyy jostain näiltä tasoilta. Ja nyt kun ollaan niin kuin teknisesti käynyt pikkasen heikompaan asentoon, niin toki se kasvaa se mahdollisuus siihen, että me tehdään vielä alempi pohja kuin lokakuussa, mutta niin kuin edelleenkin tässä on hyvä mahdollisuus, että myös sillä, että ei tehdä. Ja kysymys on myös siitä, että mennäänkö Jenkeissä taantumaan ollenkaan, tai jos se mennään taantumaan, niin jos se taantuman kesto on vaikka niin kuin hyvinkin lyhyt, että jos se on vaikka 6 kuukautta, sanotaan nyt, että se alkaa ensimmäisestä kvartaalista tai tammikuusta 2023 ja kestää 6 kuukautta eteenpäin, niin on hyvä mahdollisuus siihen, että se osakemarkkina pohjaa jo 4, 5 tai jopa 6 kuukautta aikaisemmin, kun se taantuma päättyy, jolloin itse asiassa oltaisiin niin kuin siinä pisteessä niin kuin aika pitkälti tällä hetkellä, että se pohja saattaisi syntyä tässä. Tässä on niin kuin, toki monta liikkuvaa tekijää, mutta historiallinen perspektiivi antaa mun mielestä hyvän kuvan siitä, että mitä kannattaa odottaa ja mihin kannattaa valmistautua siinä omassa tekemisessään, että kaikkien laskujen ei tarvitse olla niin kuin 2000 ja 2009, eli niitä varsinaisia pörssiromahduksia. No jos peilaa tätä keissiä nyt siihen Tesla-keissiin, mitä me äsken puhuttiin, eli Funda periaatteessa tukee Teslan osakekurssia. Eli siellä on kaikki asiat niin kuin päällisin puolin ihan kunnossa, mutta silti hinta tulee alas. Ja tällä hetkellä, jos miettii vaikka SP500, niin siellähän ei ole tullut sellaista huonoa tulosaaltoa varsinaisesti, ainakaan vielä. Ja tilanne on niin kuin päällisin puolin ihan ok. Mutta kuten puhuttiin, niin hinta yleensä tekee aina ylireagoinnin ylös tai alaspäin. Niin olisiko tässä se chanssi, että nyt vedetään kunnolla matto jalkojen alta, niin kuin mä oon tässä varmaan puoli vuotta toitottanut, niin käytäisiin vihdoin ja viimein, kokeilee vaikka tätä 200 täällä kuukausgraafilla. Toki se olisi semmoinen niin kuin äärimmäinen karhuskenaario, että mehän nyt ei ole tuossa niin kuin 200 käyty johonkin 10 vuoteen, ja hinnalla on tapana aina kumminkin välillä käydä koskettamassa näitä liukuvia keskiarvoja, ja mä en ehkä usko, että se ihan tuonne 200 asti tulisi, koska se olisi niin kuin todella iso ylireaktio, ainakin tässä valossa, mutta kyllä varmaan sullakin on jonkinnäköinen chanssi tällä skenaariolla. Joo, toki kaikkeen pitää aina valmistautua ja ehkä sen verran pikkasen korjaan sua siitä, mitä sanoit äsken, että sanoit, että hinta aina yli- tai alireagoi, niin ei missään nimessä aina tarvita sitä yli- ja alireagointia, vaan välillä mennään niin kuin näillä hyvin maltillisilla reaktioilla, vaikka mennään taantumaan taloudessa, vaikka mennään samaan aikaan tulostaantumaan yrityksen tuloksien suhteen, niin aina ei tarvita sitä ylireaktioa, mutta välillä nähdään niin kuin ylireaktioita, alireaktioita ja välillä nähdään myös niitä aivan äärimmäisiä yli- ja alireaktioita. Ja tosiaan niin kuin
näen mahdollisuuden niin kuin tohonkin suuntaan, että oma niin kuin peruskeissi edelleenkin on niin kuin jossain määrin härkänen, mutta aina pitää valmistautua siihen, että on väärässä siinä omassa analyysissään ja pitää niitä stoppeja siellä ja myös katsoa sitä puolta, että mitä jos niin kuin lähdetään valumaan tuonne lähelle noita aikaisempia pohjia ja niiden ali, niin miten silloin reagoi. Että tosiaan tässäkin niin kuin kuukausigraafissa, joka itsessään on vielä niin kuin oikeastaan ihan härkämäisen näköinen, niin tässä jos lähdetään valumaan pitkästä aikaa tänne niin kuin 50 liukuvan alapuolelle, niin silloin niin kuin tässä kuukausigraafilla voi sanoa, että ollaan niin kuin tosi heikoissa kantamissa. Et silloin kun ollaan nähty nämä niin kuin oikeasti isot laskut, niin jos pitää mielessä, että miltä tuo 50 näyttää nyt tuossa, niin siellä 50 alapuolella tapahtuu sitten ne niin kuin isot pudotukset oikeasti tuossa finanssikriisissä ja samalla tavalla tuossa niin kuin IT-kuplan puhkeamisen jälkeen ne oikeasti niin kuin pahat liikkeet tapahtuu siellä 50 alapuolella. Et siinä niin kuin kannattaa pitää silmällä ja niin kuin siinä vaiheessa itsekin niin kuin on hyvin vahvasti niin kuin shorttipuolella, jos ollaan tuon 50 liukuvan alapuolella, eli noiden lokakuun pohjien jo alla. Silloin on niin kuin se kunnon karhumaisen skenaarion todennäköisyys lisääntyy ja niin kuin voidaan nähdä niin kuin sitä rajumpaakin kurssilaskua vielä. Ja silloin ei sitten niillä fundamenteilla oikeasti ole väliä, kun markkinat romahtaa, niin silloin myydään vaan niin kuin kaikkea päämärkänä käytännössä. Mutta tällä hetkellä vielä tässä on niin kuin hyvä mahdollisuus siihen niin kuin härkämäisempääkin skenaarioon. Niin kuin viime jaksossa puhuttiin niistä kaikista tekijöistä, mitkä vaikuttaa todennäköisesti hintaan lyhyellä ja ehkä pitkälläkin aikavälillä, koska nyt kaikilla on tiedossa näitä isoja pökäleitä, mitkä on lähestymässä kohti tuuletinta, niin nyt myös tämä korkokäyrä, mistä puhuttiin tässä jaksossa, niin kaikki tämä mukaan lukien, niin Wall Street myös odottaa, että SP500 laskisi seuraavana vuonna. Joo, tosiaankin tuo taantuma on aika yleisesti niin kuin tiedossa ja sitä kautta se on aika niin kuin markkinakonsensus, että taantumaan ollaan menossa ja sitä kautta myös varmasti sitä tuloslaskuodotusta on hinnoiteltu tuonne markkinalle. Ja itse asiassa ekaa kertaa oikeastaan 2000-luvulla yli 20 vuoteen analyytikot Wall Streetillä odottaa osakekurssien laskevan. Ja kuten tiedetään, niin hyvinkin moni tekijä edelleenkin on aika niin kuin karhumaisessa asennossa ja kaikki tuntuu olevan hyvin karhumaisia ja odottavan tätä kurssien laskua. Ja tämä on tosi poikkeuksellista, että Wall Street, joka yleensä aina niin kuin laittaa ne tulosodotukset ja pörssikurssien nousuodotukset ylöspäin, niin odottaa nyt niin kuin laskevia kursseja. Ja tämäkin on yksi tekijä, joka saisi mut haluamaan olla longina ennemmin, koska tuntuu siltä, että niin kuin kaikki odottaa nyt sitä, että kurssit laskee ensi vuonna, tulokset laskee ensi vuonna. Jos tapahtuu jotain niin kuin pikkasenkin niin kuin positiivisempaa skenaarioa, mitä niin kuin tuntuu olevan nyt odotuksissa, niin kursseilla voikin olla hyvä mahdollisuus nousta ensi vuonna kuitenkin. Ja sitten pitkästä aikaa kysymyksiä ja vastauksia. Te olette lähettäneet meille kysymyksiä ja nyt meillä olisi tarkoitus vastata niihin ja lähdetään suoraan asiaan. Täällä tyyppi kyselee, että minkä takia sä Jukka aina ostat Teslan osaketta, kun olisi mahdollisuus myös ostaa noita viputuotteita, mitä mekin täällä ollaan harrastettu aina silloin tällä. Joo, mä käytän viputuotteita usein esimerkiksi niin kuin indeksitreideihin, lyhyisiin treideihin, mutta jos otetaan esimerkkinä vaikka just toi Tesla, mitä mulla on lähtökohtaisesti ollut salkussa niin kuin melkein koko vuosi, niin yleisesti ottaen nuo viputuotteet ei ole hyviä tuommoisen niin kuin pidempään holdiin. Että aina kun ostaa noita viputuotteita, niin siihen liittyy jonkun verran kuluja, jotka lähtökohtaisesti on korkeampia kuin siinä suoran osakkeen omistamisessa. Eli käytännössä, jos sulla on tarpeeksi pääomaa, niin sun ei kannata ostaa viputuotetta, vaan sitä suoraa osaketta, jos se etenkin on niin kuin yhtään pidempään holdiin. Eli vaikka siinä viputuotteissa ja noissa Nordnet Markets-tuotteissa ei välttämättä ole välityspalkkioa, niin sitä kuluu joutuu maksamaan muuta kautta, että esimerkiksi sen spreadin kautta, eli osto- ja myyntason erotuksen kautta joutuu maksaa jonkun verran sitä kuluu, ja sen lisäksi on tämmöistä niin kuin yön ylikuluja niissä, ja mitä korkeampi vipu, niin sitä korkeampi myös se yön yli korkokustannus siinä, että kuinka se tuote rahoitetaan, ja sitä kautta sitä kulua joutuu maksamaan siinä etenkin pidemmässä juoksussa enemmän kuin suoraa osaketta omistamalla, mistä syystä omistan enemmän sitä suoraa osaketta, koska ne kulut on pikkasen matalammat siinä. Eli nopeisiin veivaukseen viputuotteet on ihan ok, mutta sitten tosiaan, jos sä oot vaikka netto-ostaja jossain osakkeessa, niin mieluummin sitten sitä itse osaketta, niin ei tule sitten näitä ylimääräisiä kuluja siitä. Mutta sitten seuraava kysymys. Täällä ihmetellään, että miten toi euron ja dollarin valuuttakurssi vaikuttaa esimerkiksi tämmöiseen suomalaiseen yritykseen, jolla on paljon tuloja dollareissa,
mutta menoja euroissa. No ehkä nyt niin kuin lyhyt vastaus on se, että jos sulla on paljon tuloja dollareissa, me ollaan täällä euromaassa, ja dollari on vahvempi kuin euro, niin silloin peukku ylös, mutta sitten jos dollari on heikompi kuin euro, niin sitten totta kai peukku alas. Tosiaankin se menee suurin piirtein noin, ja kuten tästä nähdään, että mitä tässä on niin kuin viimeisen oikeastaan 1,5 vuoden aikana tapahtunut, niin dollari on vahvistunut euroa vastaan tässä. Eli 1 dollarin ostovoima oli vahvempi kuin 1 euron. Nyt toi ero on taas pikkasen maltillistunut ja pakittanut, eli euro on nyt vahvistunut taas dollaria vastaan tässä viimeisten parin kuukauden aikana. Näillä valuuttakursseilla on niin kuin tuonne sijoittamiseenkin ihan selkeä merkitys, etenkin silloin, kun nämä valuuttakurssit on niin kuin, niiden muutokset on vahvoja, kuten tänä vuonna ollaan nähty, niin se vaikuttaa tosi paljon, jos sulla on vaikka dollarimääräisiä osakkeita salkussa ja tämä kurssi vaihtelee huomattavasti, niin se vaikuttaa kyllä tuonne osakesalkun puolellekin selkeästi, kun tässä on vaikka 10% tai ylikin 10% muutos valuuttakurssissa vuoden aikana. Et itse en ole hirveä valuuttaekspertti ja tähänkin samaan tapaan kuin osakemarkkinoihin vaikuttaa niin moni tekijä, sieltä keskuspankkipolitiikasta sinne talouskasvuun, korkoon, inflaatioon ja niin edespäin. Ja näitä on niin kuin vaikea analysoida, että minne suuntaan se valuuttakurssi mahdollisesti menee, koska tässä on niin monta tekijää, jotka tähän vaikuttaa. Ja pitäisi olla aikamoinen kristallipallo, että pystyy niin kuin näkemään sinne tulevaisuuteen. Ja samaan tapaan, koska ne yrityksetkään ei näe sinne tulevaisuuteen, niin usein näitä valuuttakursseja siinä omassa liiketoiminnassa hedgetaan, eli käytännössä siinä vaiheessa, kun joku yritys tekee vaikka jonkun ison kaupan, joka on dollarimääräinen, niin yleensä se valuuttakurssi suojataan se kauppa, joka tarkoittaa sitä, että se iso muutos siinä valuuttakurssissa ei aiheuta niin kuin kannattavuuden heikkenemistä siinä kaupassa, mutta toisaalta se myös poistaa ehkä sen upsidein, että se ei voi tulla paremmaksikaan sen diili sen valuuttakurssin muutoksen kautta. Eli sitä kautta se vaikutus sinne todellisuudessa yrityksen tulokseen, mitä äsken kysyttiin, niin pienenee, koska usein ne liiketoiminta on jossain määrin ainakin, ja etenkin niin kuin isompien kauppojen osalta yleensä valuuttakurssi suojattua. Et missä se voi taas niin kuin näkyy on se, että sitä pidemmällä aikavälillä ei oikeastaan pysty valuuttakurssi suojaamaan sitä omaa liiketoimintaa, koska ei tiedetä, että kuinka paljon sitä tuloa on niin kuin, tulevaisuudessa, jolloin jos se valuuttakurssien muutos on hyvin vahva ja kestää pitkän aikaa ja jää pysyvästi jollekin toiselle tasolle, niin silloin sillä voi olla suurempi vaikutus siihen niin kuin yrityksen tulokseen. Eli siinä mielessä, jos mietitään tätä niin kuin lähtökohtaa, että menot on euroissa ja kävisi niin, että se dollari vahvistuisi ja yritys pystyy edelleenkin velottamaan sen saman määrän dollareissa, niin koska silloin sillä saa enemmän niitä euroja kuin aikaisemmin, niin sitä kautta se yrityksen tulos voisi parantua tai se marginaali voisi parantua siinä bisneksessä, jos niin kuin se dollari jäisi pysyvästi sille vahvemmalle tasolle kuin aikaisemmin. Ja sitten jos mietitään vielä niin kuin treidaamisen näkökulmasta koko tätä euro-USD-aspektia, niin nyt totta kai, jos sä oot suomalainen treidaaja ja sulla on paljon lappuja jenkeistä, jotka on dollarimääräisiä, niin jos se dollari vahvistuu, niin silloinhan sä saat vähän niin kuin lisäboostia niihin sun omistuksiin, mutta sitten taas jos se dollari laskee euroon nähden, niin silloin vaikka pörssikurssit olisi noussut, niin sitten taas tämä dollarin heikentyminen taas sitten alentaa niitä tuottoja, mitä sä olisit saanut ihan vaan sillä, että sä olisit laittanut kaikki samassa valuutassa johonkin lappuun kiinni. Eli periaatteessa sä voit pyrkiä hyödyntämään tätä valuuttakurssin muutoksia, mutta koska kellään ei ole sitä kristallipalloa, niin se on aika vaikeaa. Ja jos ei halua mitään valuuttariskiä, niin silloin totta kai kannattaa pysyä, jos sä oot euromääräinen sijoittaja, niin silloin laittaa vaan eurolappuihin kiinni, mutta sitten ainakin omalla kohdalla niin jotenkin on ajatellut niin, että sillä ei ole loppupeleissä niin väliä. Mutta sitten seuraavaa. Eli tekninen analyysiosio mielestäni vaatisi enemmän teknistä analyysiä, jotta ihmiset, jotka eivät osaa sitä, voisivat oppia sitä. Indikaattorien ideana on helpottaa ylitsepääsemättömän vaikeaa tulkintaa, kuten V-vappi ja mikä vain liukuva on käytännössä mahdoton laskea päässä joka kynttilän jälkeen. Olisi parempi kertoa, kuinka markkinaliikkeitä tunnistetaan omalla silmällä, eikä jaella tällaisia haista indikaattoreita, kuten RSI, HMA, YMS, joissa vain todetaan, toimii kun trendaa ja ei kun ei trendaa tai toisinpäin, eli käyttääksesi indikaattoria sinun pitäisi osata tulkita markkinaliikettä, eli indikaattori on turhaa. Mitäs sä haluat vastata tähän? Oikeastaan voisi vastata, että helpommin sanottu kuin tehty. Eli toi, että kuinka opitaan tunnistamaan markkinaliikkeitä omalla silmällä, niin se vaatii sitä niin kuin ehkä vuosien harjoittelua, mitä ei pysty ehkä
välttämättä edes opettamaan, vaan se vaatii enemmänkin sitä omaa ruutuaikaa. Ja on sen takia nostanut näitä niin kuin omasta mielestäni hyviä indikaattoreita, kuten viime jaksossa oli se HMA, se hullin liukuva keskiarvo, joka auttaa tunnistamaan niitä trendejä sieltä. Eli se, että jos sä lähdet uutena teknistä analyysistä kiinnostuneena treidaajana kokeilemaan, niin jotta se sun oppimisprosessi helpottuu, niin siinä kannattaa käyttää näitä indikaattoreita, joista mun mielestä on niin kuin hyötyä siinä, koska etenkin niin kuin me tehtiin viime viikolla, me muutettiin ne kynttilät värjäytymään sen perusteella, että missä trendissä milloinkin mennään, jolloin se uusi treidaaja, niin kun se helpottaa sitä tulkintaa siitä, että minkälaista trendissä se markkina menee. Ja totta kai täytyy nostaa esiin myös tämmöisen indikaattorin niitä heikkoja puolia, mikä oli se, että silloin jos mennään markkinassa, mikä ei trendaa minnekään, niin se voi antaa vääriä signaaleita. Mutta suuren osan ajasta se kuitenkin on niin kuin antaa hyviä signaaleita, ja etenkin jos me ollaan ikään kuin trenditreidaaja, niin se antaa hyvin niitä niin kuin vahvoja trendejä, oikeastaan niin kuin pysyy siellä koko sen trendin ajan hyvin yleensä mukana, tuon tyyppinen indikaattori, mitä viime viikolla käytiin. Et ennemminkin ehkä niin kuin yleisenä kommenttina tähän, että kyllä niitä indikaattoreita kannattaa käyttää, mutta niihin kannattaa valita semmoisia niin kuin hyviä indikaattoreita, joista on oikeasti hyötyy. Et itse, kuten olen ehkä sanonutkin, niin RSI ja MACD on semmoisia, mitä mä itse en käytä, enkä ole itse kokenut niitä niin hirveän hyödyllisiksi. Ja niin kuin sen takia esimerkiksi toi hullin liukuva keskiarvo HMA oli semmoinen, mikä halusin nostaa just sen takia, että siitä voisi olla hyötyä tämmöiselle aloittelevalle sijoittajalle. Ja muutenkin ylipäätänsä toi, niin kuin, että kuinka sitä markkinaliikettä opitaan tunnistamaan, niin se, että mitä mä teen treidaajana, voi olla hyvin erilaista, mikä sopii sitten niin kuin sille keskiarvoiselle treidaajalle tai jollekin muulle treidaajalle. Mä oon itse keskittynyt hyvinkin pitkälti semmoisen hyvin lyhyen markkinaliikkeen treidaamiseen, tekemään scalppitreidaamista, kun taas treidaamista voi olla hyvin monenlaista, että semmoista hitaampaa päivätreidaamista tai swing-treidaamista, jossa pätee taas vähän erilaiset lainalaisuudet. Et mun mielestä jokaisen treidaajan pitää niin kuin itse niin kuin kehittyä treidaajana, oppia se treidaaminen ja niin kuin yritetään niin kuin auttaa ja antaa niitä työkaluja siihen, että kuinka sille se oppipolku pikkasen helpottuu. Että se mun, niin kuin mä en mene liikaa ehkä siihen, että mitä mä itse teen, koska se ei välttämättä sitten taas niin kuin sovi kaikille tai ne samat asiat ei niin kuin toimi niin kuin, kaikenlaisessa markkinassa, että kannattaa itse lähteä ennemminkin niin kuin hyödyntämään, jolla on pyritty antamaan semmoisia oppeja, jotka toimisi niin kuin mahdollisimman laaja-alaisesti niin kuin monella timeframeilla ja monessa instrumentissa. Tässä voisi ehkä Foodish-huuruissa vielä antaa esimerkin Foodish-maailmasta, eli jos miettii Messiä, joka nyt vihdoin ja viimein voitti myös sitten maailmanmestaruuden, niin sillä on varmaan ollut pallo jalkojen alla niin kuin käytännössä suurimman osan elämästään, ja sillä on vaan niin kuin ihan järkyttävän paljon tuntimääriä siinä, että se pomputtelee ja pallottelee ja muuta, ja sen takia se on yksi maailman parhaista Foodish-pelaajista. Et siinä mielessä, että jos sä haluat mitä tahansa lähteä tekemään, niin sulle ei ole sellaista yksioikosta oikeata reittiä suorittaa jotain asiaa, vaan että sun pitää vaan harjoitella, jolloin sitten nämä kaikki indikaattorit ja muut, niin ne on apuvälineitä, mutta silti sä tarvitset sen tietyn ruutuajan ja sen harjoittelumäärän, että sitä ei kukaan oikeastaan saa sillain ilmaiseksi niin kuin sormia napauttamalla, vaan että se pitää vaan niin kuin harjoitella. Ja just tämä pointti, eli se, että näitä asioita ei voi lukea kirjasta, mutta sitä ei voi myöskään oppia katsomalla pelkästään Traders Clubin jaksoja, vaan ehkä niinku niistä molemmista saa niitä hyviä ideoita ja työkaluja, mutta se oikea oppiminen ja se niinku voitolliseksi treidaajaksi tuleminen tapahtuu sitten sen harjoittelun kautta. Ja se harjoittelu varmaan myös edesauttaa siinä, että löytää ne hyvät indikaattorit, mistä puhuit, eli mikä on hyvä indikaattori? Sehän aika lailla on ensinnäkin treidaajakohtaista, myös kohdeetuuskohtaista, että nyt sä oot aika pitkälti veivannut vaikka SP500-indeksiä Teslaa. Ne on nyt varmaan suurimmat jutut, mitä täälläkin TC:ssä katsotaan tosi usein. Niin niihin toimii tietyt indikaattorit, sä oot kokenut, että ne on hyödyllisiä, mutta jos nyt sut heitettäisiin vaikka, että lähdet treidaamaan vaikka Wärtsilän osaketta, niin eihän ne samat lainalaisuudet, mitä sä oot käyttänyt SP500 Teslassa, niin ne ei välttämättä toimi sen Wärtsilässä. Ja sitten taas Wärtsilän treidaaja, joka on vaikka opiskellut Wärtsilää jo viimeiset vuosikymmenet tässä,
niin voi olla, että hänellä on jonkinnäköistä etkeä sua vastaan siinä, koska hän on ollut siellä pelikentällä jo kauemmin kuin sä. Just näin. Mutta sitten seuraava, eli verotus. Miten treidaamista verotetaan ja verotusvinkkejä sijoittajille muutenkin? Mehän nyt ei sinänsä mitään veroasiantuntijoita olla, että me ei olla ehkä niinku parhaita tähän kysymykseen vastaamaan, mutta periaatteen tasolla niin pääomatulon verotuksen mukaisesti, jos sä teet voittoa sun sijoituksilla, niin siitä otetaan 30% siitä voitto-osuudesta. Tai sitten jos sä oot kovinkin masseissa ja teet yli 30 tonnia pääomatuloja vuoden sisällä, niin sitten siitä lähtee 34%, eli se vaan vähän niin kuin kovenee sitten se veroprosentti, jos sä teet kovempaa tuottoa. Joo, ja ehkä niin kuin treidaamisen näkökulmasta kannattaa ottaa huomioon se, että mikä on tiettyjen tuotetyyppien verokohtelu, koska niillä eri tuotetyypeillä saattaa olla erilainen verokohtelu. Eli nyt etenkin nuo CFD-tuotteet on se niin kuin ongelma suomalaisille sijoittajille, koska ne ei ole verovähennyskelpoisia, eli niissä ei sitä voittoa ja tappiota netoteta, eli ne ei toimi samalla tavalla kuin kaikki, mikä Nordnetin puolella on. Eli kaikki, mitä Nordnetin puolella voi treidata, niissä sä maksat vaan niistä voitoista veroa tuon pääomatuloveroprosentin mukaisesti, mutta jos mennään sitten tuonne jonnekin ulkomaalaisille välittäjille, jotka tarjoavat CFD-tuotteita, niin niiden verokohtelu saattaa olla erilainen ja kannattaa tutustua tarkasti siihen, että millä tuotteella tekee kauppaa milläkin välittäjällä ja mikä niiden verokohtelu on, jotta ei tapahdu sitten ikäviä yllätyksiä verottajan suunnalta. Sitten ehkä semmoinen pointti, että jos haluaa hyödyntää tämän niin kuin treidaamisen ja veivaamisen todella hyvin nimenomaan verotuksen näkökulmasta, niin osakesäästötilihän on siihen aika hyvä, jos treidaa osakkeilla, koska osakesäästötilille voi ostaa vaan osakkeita, niin siellä jos sä käyt kauppaa tiheästikin, niin siellähän ei lähde veroa sitten, vaikka sä tekisitkin voittoa siinä välissä. Joo, eli vasta sitten, kun sieltä nostetaan pois rahaa, niin silloin katsotaan, että kuinka paljon tuottoa ollaan tehty, ja siinä vaiheessa otetaan se vero vasta, kun normaali verotuksessa se verotetaan aina joka vuosi, se tuloutunut tuotto, kun taas osakesäästötilillä sä voit käytännössä niin kuin välttää sen vuosittain maksettavan veron, ja siten niin kuin parantaa sitä korkoa korolle tuottoa siellä osakesäästötilin sisällä, ja sitten vasta vaikka 10 vuoden jälkeen, jos nostat rahaa pois sieltä, niin siinä vaiheessa verotetaan sitä tuottoa. Ja sitten totta kai Nordnetin sivuilta löytyy enemmänkin asiasta, ja myös totta kai verottajat. Siellä on vielä kattavampi paketti kaikkea, mutta täällä on Nordnetin sivuilla aika hyvin kiteytetty ja poimittu ne ehkä tärkeimmät päivämäärät ja muut tämmöiset vinkit, mitä sijoittajan kannattaa huomioida, kun tekee sijoituksia, ja nimenomaan loppuvuodesta, niin kannattaa ehkä tehdä semmoista pientä tarkastelua siellä salkussa, että jos pystyisi jotain hyödyntämään tai ettei tule mitään muuta ikäviä yllätyksiä. Laitetaan linkkiä tuohon videon alle, niin pääsette katsoa sen sieltä. Otetaan tähän väliin tämä alinkysymys täältä, eli tammirallitärppejä, ja se nyt ehkä osuu tähän nimenomaan verotusaspektiin hyvin, että yleensä kun tulee loppuvuosi ja halutaan tehdä sitten niitä veromyyntejä, jotta saadaan vähän vähennyksiä sitten omaan verotukseen, niin sitten on ollut yleensä tämä tammiralli sitten tammikuussa, eli näitä eniten hakattuja osakkeita, joita on nimenomaan näiden veromyyntien takia tehty, niin niillä on ollut tapana nousta tammikuussa, mutta veikkaatko, että tänä tammikuussa tulee sitten tammirallia ollenkaan? No ainakin se on varmaan huomattavasti heikompi siinä sen takia justiinsa, että ei ole niin paljon kertynyt niitä voittoja, joita pitäisi tasata myymällä niitä niin kuin heikoimpia osakkeita, eli niitä niin kuin potentiaalisia tammiralliosakkeita, joten koska on ollut niin heikko sijoitusvuosi kauttaaltaan, niin se tammiralli-ilmiö varmaankin on huomattavasti mierompi tänä vuonna. Että se tammiralli syntyy ehkä sitten niin kuin vaan osakemarkkinoilla sitä kautta, että jos markkinat menee ylöspäin, niin siellä menee vähän niin kuin kaikki ylöspäin sitten. Mutta yleisesti se, missä se tammiralli on ollut kaikista vahvin, on ollut pienyhtiöt ja nämä yhtiöt, mitä on hakattu kaikista eniten sen vuoden aikana ja ehkä just silloin vielä joulukuussa erityisesti veromyyntien takia, mutta koska tarvetta niihin veromyynteihin harvalla sijoittajalla tänä vuonna on, niin se tammiralli on varmaankin aika heikko, mutta ehkä odotetaan sitä tammirallia seuraavan kerran sitten vuodelle 2024 ennemmin. Ja sitten seuraava kysymys, eli turvallisuuspoliittiset näkökulmat. Et minkä takia me ei nyt olla ainakaan katsottu vähän aikaa niitä. Silloin keväällä, kun tuli tämä Putinin sota tuolla Ukrainassa, niin silloinhan me kyllä enemmänkin otettiin se huomioon meidän analyyseissä ja arvauksissa, mutta ehkä nyt tämän vuoden aikana, kun se on muutenkin jo vähän niin kuin hävinnyt mediasta, siis siinä mielessä, että sitä ei toitoteta ainakaan ihan niin rankasti kuin silloin kevään aikana, niin ainakin mun henkilökohtainen näkemys on se, että tällä hetkellä se sota, kun se on jo päällä, niin jonkinnäköinen ratkaisu siihen, niin sen jälkeen vasta me voidaan olettaa, että osakekurssit myös reagoi jotenkin siihen, mutta niin kauan kun nyt tilanne on vaan päällä, niin mä en usko, että se myöskään vaikuttaa osakekursseihin. Joo, tosiaankin jos katsoo niin kuin ihan historiaa ja näitä erilaisia geopoliittisia kriisejä,
ja sotia ja muita ikäviä tilanteita, niin keskimäärin niiden vaikutukset on aika lyhytaikaisia tuolle niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta. Ja siten senkään tarkastelu ei ole ehkä niin oleellista, kunnes sitten meille ehkä niin kuin ilmaantuu joku uusi kriisi, jota näitä on niin kuin vaikea etukäteen ennustaa, ja sen takia ei olla näihin oikeastaan käytetty juurikaan aikaa. Et silloin kun hyökkäyssota alkoi, tuossa alkuvuodesta niin käytiin jotain näitä tilastoja läpi ja miten ne on vaikuttanut historiassa, mutta tosiaankin tämä on ehkä niin kuin yksi tekijä vaan siinä, tai yksi oikeastaan niin kuin aika pieni tekijä tämän vuoden niin kuin kurssilaskun takana, että ehkä niin kuin ne tärkeimmät ja suuremmat tekijät on ihan muualla kuin näissä niin kuin turvallisuuspoliittisissa ja geopoliittisissa asioissa, vaikka niilläkin on ollut toki merkitystä tänä vuonna ihan selkeästi. Mutta sitten seuraava. Twitterissä pyörii paljon kuvia, joissa Fed pivot, eli korkojen laskun jälkeen osakemarkkinat romahtaa. Ajatuksia sulla tästä? Mulla on ehkä nyt muutenkin ollut se, että mä oon koko vuoden odottanut sitä, että milloin tulee se kunnon puhdistus, koska meillä on vieläkään nähty sitä. Edelleen jengi on osakemarkkinoilla vivun kanssa jopa kiinni, niin se vaatisi sen kunnon puhdistuksen ennen kuin me voitaisiin mun mielestä lähteä uuteen nousuun. Ja tästä statistiikasta mulla ei haju, mutta onko sulla? Joo, tosiaan on nähnyt itsekin tuon kuvan aika monta kertaa. Ja tässä on se, että oikeastaan tämä matalien korkojen aikahan on kestänyt vasta sieltä niin kuin finanssikriisistä lähtien. Ja se on, niin kuin, kuten ollaan nähty, niin on ollut hyvää osakkeille, että korot on matalalla ja sitä kautta arvostuskertoimet on päässyt kasvamaan normaalia korkeammallekin tasolle. Että aikaisemmin oikeastaan, jos mennään historiassa pidemmälle ja katsotaan niin kuin taloussyklejä, niin yleensä ne on perustunut siihen, että meillä on selkeä niin kuin noususykli, laskusykli, noususykli. Ja yleensä nämä korot menee siinä mukana, että siellä noususyklin lopulla niitä korkoja nostetaan ja siitä seuraa oikeastaan sitten se niin kuin laskusykli siellä niin kuin taloudessa ja yleensä myös osakemarkkinoilla ja yrityksien tuloksissa. Ja sitten mitä viimeisen 15 vuoden aikana on tapahtunut oikeastaan osakemarkkinoilla ja keskuspankkipolitiikassa on ollut aika poikkeuksellista. Ja nyt on niin kuin hyvä kysymys, että ollaanko palaamassa niin kuin siihen aikaisempaan aikaan, jossa mennään niin kuin tämmöisten syklien mukaisesti ja voiko niistä vetää niin kuin yhtäsuuruusviivoja näiden välillä. Mutta ehkä niin kuin yksi haaste kanssa tai haasto, minkä tähän niin kuin analogiaan heittäisin, on se, että jos niin kuin näissä kuvissa, missä se Fed pivot ja se korkojen lasku on yleensä niin kuin ajoittunut aika hyvin niiden osakemarkkinalaskujen kanssa, niin onko nyt sitten käynyt niin, että se mitä siitä aikaisemmin tapahtuu näissä kuvissa, eli se korkojen nostoperiodi, niin mitä silloin on yleensä tapahtunut historiassa. Ja jos mennään sinne historiaan ja katsotaan, että mitä silloin on tapahtunut, niin silloin kun niitä korkoja nostetaan siellä sen noususyklin lopulla, niin osakemarkkinat jatkaa nousua sinne niin kuin siihen asti oikeastaan, että Fed nostaa niitä korkoja. No mitä nyt on tapahtunut? Nyt Fed on nostanut korkoja ja osakemarkkina on mennyt alaspäin. Ollaan tultu se 27% SP:n puolella, 37% Nasdaqin puolella alaspäin. Eli sitä kautta markkina ei ole toiminut samalla tavalla kuin näissä aikaisemmissa sykleissä, että se markkina olisi noussut silloin, kun niitä korkoja nostetaan. Joten kysymys on se, että toimiiko se sitten silloin, kun niitä lasketaan sillä tavalla kuin historiassa aikaisemmin, kun se ei ole toiminut niin kuin tässä, niin kuin toiseen suuntaan mentäessä. Et siten uskon, että osittain se ajatus siitä, että se korkojen lasku tai se Fedin pivotti aiheuttaa sen markkinoiden laskun tai romahduksen, niin on aika vaikea oikeastaan tällä hetkellä niin kuin niellä. Mutta seuraava kysymys onkin sitten sulle, eli Tuomas, koska käppyräsi vaan menee alaspäin, miksi et tee mitään? Mikä on peruste vain istua käsien päällä? Jos mä tietäisin tulevaisuuden, niin mä varmaan tekisin jotain. Ja siis jos ihan tosissaan ollaan, niin mullahan on noin 50% käteisen salkusta. Eli mä edelleenkin on varautunut siihen, että tullaan alaspäin. Jos mä olisin ennemmin sillä kantilla, että mennään tästä ylöspäin, niin varmaan mulla olisi salkkukin täynnä kaiken näköisiä lappuja, jolloin ehkä uskos ennemmin siihen nousuun. Mutta koska nyt kun mulla on 50% käteisenä, mä oon varautunut siihen, että jos me tullaan alaspäin, niin mun salkku ei ainakaan periaatteessa pitäisi mennä niin kovaa alas kuin mitä niin kuin ympärillä tapahtuu. Mutta sitten taas jos me mennäänkin ylöspäin, niin mä oon edes jollain betsillä mukana. Mutta se on vähän sellainen niin kuin ketutussuoja, että sitten jos markkina ja kaverit ympärillä rallattelee, että jes, nyt vedetään kuuhun asti, ja mulla ei olekaan mitään markkinaosuutta, niin sitten mä oon vähän sellainen, että okei, kiva, sinne meni. Ja sitten mä joutuisin jostain kalliilla ja todennäköisesti sen jälkeen lähdettäisiin laskuun. Mutta ehkä tällä hetkellä, kun mulla on siellä lähinnä niitä uraanilappuja, se keissi sen suhteen ei ole muuttunut mihinkään, eli kaikki nämä uraanitietäjät, mitä mä seuraan Twitterissä ja näin, niin he on edelleen sitä mieltä, että tässä ei ole niin kuin tavallaan fundamentaalisesti nyt
maailmantilanteen tai minkään vuoksi tapahtunut mitään semmoista, minkä takia ne pitäisi sitten myydä pois. Eli periaatteessa niin kuin mikä tahansa fundakeissi, niin jos sä uskot fundakeissiin, niin silloin sä istut sen päällä niin kauan, kunnes tarina muuttuu. Joo, eli periaatteessa sullakin on tämmöinen niin kuin hyvin aktiivinen näkemys siitä, että markkina on vielä niin kuin sun odotuksen mukaan laskemassa lisää, ja sen takia sulle ei ole sitä 100% sijoitusastetta siellä salkussa, joka itsessään on jo statementti ja näkemys niin kuin sen suhteen, että mitä markkina on tekemässä. Ja oikeastaan se sun salkun koostumus on hyvinkin erilainen kuin mitä sieltä indeksistä löytyy. Että periaatteessa, niin kuin tänä vuonna ollaan nähty, että vaikka energia ylipäätänsä on mennyt ihan eri suuntaan kuin indeksit, niin jos vaikka tämä sun fundakeissi uraanin suhteen niin kun lähtisi myös kurssikehityksen kautta toteutumaan, niin se ei välttämättä menisi samaan suuntaan myöskään kuin indeksit, eli samaan aikaan kun indeksit voisi laskea, mikä on sun odotus, kun sulla on niin paljon käteistä, niin samaan aikaan se uraani voisi mennä myös niin kuin ylöspäin vielä, mikä olisi niin kuin ikään kuin tuplavoitto sille salkulle tällä hetkellä. Ja se on aika kaukana tosiaankin tuosta indeksipainosta, ja varmaan sitten siinä vaiheessa, kun uskot, että näet jotain kehitystä tuolla markkinoilla, oli sitten se, että käännytäänkin siihen nousutrendiin, niin teet liikkeitä, tai sitten kun mahdollisesti niin kun saavutetaan se pohjataso, mitä sä odotat tuolla indekseissä, niin myös teet liikkeitä sitten, mutta koska sun tapa treidata ei ole tämä niin kuin päivä- tai viikkotreidaaminen, vaan se on pikkasen harvempaa se sun kaupankäynti, niin ei ole ollut tarvetta tehdä isoja muutoksia viime aikoina tuolla salkussa. Veit jalat suustani. Sitten viimeinen pitkä pohdinta ja kysymys siitä, että sä usein, Jukka, näytät täällä tilastoja ja tilastollisia datapointteja siitä, että mihin pörssi on mennyt ja mahdollisesti tulisi menemään tulevaisuudessa. Niin onko nämä tilastolliset anomaliat syy ensinnäkään tehdä minkäännäköisiä treidipäätöksiä, ja mitä sitten, että jos nämä tilastot ei nyt sitten pädekään enää jossain vaiheessa, niin unohdetaanko ne vai mitä niille tehdään? Itse tykkään tutkia näitä tilastoja ja historiaa, koska niistä voi päätellä jotain myös siitä, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Ja tosiaankin se, että minkä tyyppisiä tilastoja katsotaan, on niin kuin hyvä kysymys. Eli tosiaankin vaikka tämä esimerkki siitä, että jos katsotaan niitä kohtia, että milloin Fed on tehnyt pivotin ja alkanut laskemaan korkoja ja mitä sen jälkeen on historiassa tapahtunut, niin tämä on ehkä niin kuin semmoinen siinä mielessä huono tilasto, että nämä ei ole yhtään niin luotettavia kuin vaikka sitten vaan pelkästään markkinaliikkeeseen perustuvat tilastot. Eli yleisesti ottaen tuossa otetaan niin kuin yksi niin kuin tekijä, joka niin kuin vaikuttaa osakemarkkinoihin ja ikään kuin jätetään kaikki muut tekijät niin kuin pois tarkastelusta. Ja kuten tuossa kysymyksessäkin niin kuin kysytään, niin voiko nämä niin kuin, kun mennään ajassa eteenpäin jopa kymmeniä vuosia, niin voiko niin kuin nämä ollakin tai toimia vaikka ihan täysin niin kuin vastoin ja toisin päin. Ja mun mielestä toi on just hyvä esimerkki edelleenkin tämä sama, että toi niin kuin korkotaso tällä hetkellä saattaa toimia eri tavalla kuin mitä se on tuolla historiassa toiminut, ja sitten siitä on niin kuin vaikea vetää ehkä niin kuin suoria johtopäätöksiä. Mutta sitten jos palataan vaikka siihen tilastoon, mitä katsottiin tuossa viime jaksoa tai pari jaksoa sitten, jossa katsotaan sitä, että kun hinta on palannut sen 200 liukuvan keskiarvon päälle ensimmäistä kertaa 6 kuukauteen, niin mitä on tapahtunut markkinoilla sen jälkeen. Se on taas semmoinen tilasto, joka käytännössä ottaa kaiken ympäröivän huomioon ja niin kuin, tai oikeastaan niin kuin, ei ota oikeastaan mitään huomioon myöskään samaan aikaan, että se ottaa vaan sen hinnan huomioon, joka itsessään ikään kuin sisältää kaiken sen tiedon, mitä markkina hinnoittelee. Ja sellaisen tilaston tarkastelu on ehkä kaikista mieluisinta, koska voi olettaa sen olevan niin kuin suhteellisen universaali ja niin kuin toimivan vuosikymmenestä toiseen, koska silloin niin kuin eristetään kaikki muu siitä ympäriltä pois ja katsotaan vaan sitä hintaa, koska kuten ollaan puhuttu tässäkin jaksossa, että ne fundamentit voi mennä hetkellisesti ja niin kuin pitkänkin aikaan eri suuntaan kuin mihin se hinta menee. Ja kun tarkastellaan vaan hintaa, niin se kertoo niin kuin oikeastaan kaiken, mitä ympärillä tapahtuu, tai ainakin niin kuin tarpeeksi sitä, mitä ympärillä tapahtuu. Et sen takia olen itse huomannut kyllä näitä tilastoja tarkastelemalla, että mun mielestä niistä saa ainakin sitä etua sinne markkinoille. Ja etenkin kun löytää semmoisia tilastollisia anomalioita, joissa niin kuin se osumaprosentti on poikkeuksellisen korkea, niin ne tapaa silloin myös toistaa itseään tuolla niin kuin osakemarkkinoilla.
Tässä oli tämän kerran kysymykset ja vastaukset tältä erää. Kiitoksia kyssäreistä, mitä tuli runsain määrin oikeastaan kaikkiin jaksoihin, mitä nyt ollaan tehty tässä vuoden aikana. Pistäkää jatkossakin kyssäreitä, voidaan sitten aina poimia niitä tänne jaksoihin mukaan ja voidaan pitää näitä mukavia tuokioita tällainen teidän kanssa. Ja totta kai, jos joku jäi askarruttamaan vielä, saa pistää jatkokysymyksiä tuben alle. Siellä voidaan jatkaa totta kai keskusteluita, ja sinne kaikki muutkin saa tulla osallistumaan, eli pidetään tämä tämmöisenä vähän niin kuin interaktiivisena, eli kirjoitelkaa muutkin sinne vastauksia, kysymyksiä, haastoja. Jos teidän mielestäni mun ja Jukan löpinät on ihan hölynpölyä, niin sinne saa totta kai tulla haastamaan myös. Mutta sitten vielä loppuun, niin meidän salkut. Tervetuloa tänne surulliseen salkkukatsaukseen, joka on sitten viimeistä kertaa tänä vuonna. Sulla Tesla-sijoitus ei ole ihan hirveän hyvin tuottanut, ja longibetsi, mitä sanoitkin tuossa jakson alkupuolella, että heitit silloin, kun tultiin siihen 50 liukuvalle, niin ajattelit, että siitä lähdettäisiin sitten ponnistaa ylöspäin, mutta ei se nyt ihan niin oikeastaan mennytkään sitten. Joo, tosiaankin harmillisesti valutut tuolta ATH-lukemista tuohon plus 20. Tänä vuonna tullut tehtyä niin kuin hyviä treidejä, hyviä ennustuksia ja myös huonoja ennustuksia ja huonoja betsejä. Et molempiin suuntiin nämä aina menee, ja tämä viikko ja oikeastaan viimeiset pari viikkoa niin ollut huonompia betsejä nyt tuolla markkinalla, mutta loppupeleissä, jos katsoo vuotta taaksepäin, niin on ollut niin kuin aika vaikea vuosi varmaan kaikilla sijoittajilla. Ero tuohon indeksiin ihan mukavasti, niin kuitenkin tuommoinen 40%. Et ei tähän voi olla muuta kuin tyytyväinen, että tämmöisenä ison laskuvuotena tekee edes plusmerkkisen tuloksen ja toi plus 20%, niin kyllä mä sen otan ihan mielelläni tässä, että katsotaan, kuinka paljon nämä Tesla ja toi SP Longi vielä painaa tätä salkkua tässä niin kuin vuoden 2 viimeisen viikon aikana, ja palataan näihin sitten tammikuun ekassa jaksossa, että mikä se oli se lopputoteuma tuolla, mutta ei varmaan tule tässä enää hirveästi tehty tänä vuonna mitään treidejä, että varmaan siirrytään tästä joulunviettoon ja lomaillaan välipäivät ja katsotaan sitten ensi vuonna uudestaan, ja pyritään tehdä ensi vuonna sitten vielä parempia ennustuksia ja parempia treidejä sitten. Toi on kyllä kova suoritus, ei voi muuta sanoa. Kiitos. Mutta sitten meikä mandoliinin salkku. Viime jaksossa taisin sanoa, että nyt sitten vedetään kunnon kaula indeksiin, että joko lähdetään kunnolla ylös tai sitten vedetään tonttiin oikein kunnolla, niin mä ilmeisesti valitsin nyt sitten jälkimmäisen. Ja voitaisiin mennä graafeille katsoa, että millainen story mulla tällä kertaa on kerrottavana. Eli mulla tuli otettua ensin shorttia. Tässä kun hinta oli ton niin kuin 20 alapuolella näillä main. Siinä oli aika tiukka stoppi ihan siitä syystä, että vedetään kunnolla kotiin päin tai sitten vedetään nollille se. Isolla vivulla. Isolla vivulla. En mä mitään sellaisia lussuvipuja. Mä en niitä käytä. Toki jos joku haluaa käyttää, se on ihan fine, mutta mä en dikkaa niistä. No sitten tuli nämä inflaatioluvut ja pörssi ampasikin aikamoiseen nousuun. Se mun shortti tärähti knokkiin siinä ihan oikeutetusti, että mitä se oli niin tiukka stoppi senkin pölhö. Ja sen jälkeen sitten ajattelin, että hei, nyt kun tää on näin vahvassa nousukiidossa, niin yleensä kun on näinkin vahva kynttilä, niin se yleensä enteilee sitä, että, ja varsinkin kun tärähdetään näistä vastuksista läpi, että se vastus nyt vähintään toimii sitten tukena oikeastaan sen jälkeen, kun tullaan takaisin alaspäin. No, otin tuossa vihreän trendiviivan päällä sitten longia ja vähän isompaa betsiä laitoin sisään, mutta sitten päivän päätteisen hinta päättikin valahtaa tuon trendiviivan ja 200 liukuvan alapuolelle, ja mulla oli siinä longissa stoppi tuossa suurin piirtein näillä main, ja ajattelin, että hei, ei tässä ole vielä mitään hätää, että no, toi on vähän häijyn näköinen toi pitkä myyntihäntä tuossa päällä. Ja sen jälkeen tuli vielä Fediltä tämä kokous ja ilmoitus ja asiat ja jutut. Ja sen jälkeen markkina ei oikein tiennyt päivän päätteestä, mihin suuntaan sitä lähtisi. Mä ajattelin, että ei me olla vielä, me ollaan ihan ok-tilanteessa vielä. Mutta sitten seuraavana päivänä niin saatiinkin tämmöinen kunnon vesiputous tuohon noin ja lähdettiin siitä sitten kunnon laskuun ja longikin knokkiin. No nyt sitten jälkiviisana voitaisiin ehkä vähän puida näitä aika perusvirheitä, mitä tuli tehty. Niitä oli 3. Eli ensimmäinen oli se, että mä en uskonut omaan näkemykseen tarpeeksi. Eli mullahan on ollut varmaan jo ainakin viimeiset puoli vuotta tässä se, että tullaan alas. Mutta nyt sitten kun pörssi antoi vähän viitteitä siitä, että ehkä se pohja nyt oli lokakuussa, ja voi se edelleenkin olla, mä en sitä sano. Mutta mä sen jälkeen, kun se mun shortti meni knokkiin, niin mä menin ottamaan longia. Eli mä tavallaan rupesin treidaamaan vastoin mun omaa sen hetkistä näkemystä. Ja sitten toinen virhe siihen longin betsiin oli se, että kun mä tein sen betsin jo ennen kuin se päiväkynttilä oli piirtynyt. Eli mä katsoin, että jaha, täällähän tuli kunnon kiima päälle pörssissä, että nyt vedetään niin kuin kuuhun asti, pistetään longia sisään
enkä antanut sen kynttilän piirtyä loppuun asti. Eli kun mä treidaan päiväkynttilöitä, niin mun pitäisi aina katsoa, että mitä se päiväkynttilä sanoo, eikä mitä se sanoo keskellä päivää, koska mitä vaan voi tapahtua. Kuten huomattiin siinä päivänä, niin ensin lähdettiin hirveäseen nousuun, ja sen jälkeen tuli hirveä myyntipaine, saatiin ihan järkyttävän kokoinen myyntipaine häntä tuohon yläpuolelle, mikä katsottiin graafeilla. Ja sitten kolmas virhe oli se, että koska mä ajattelin, että hei, nyt vedetään se kaula siihen indeksiin, plus sitten tämä, että okei, kiima päällä, vedetään nyt longi oikein kunnolla, niin vähän isompi betsi kuin mitä normaalisti. Eli ruvettiin kasvattaa betsi-kokoa ihan turhan päiten, ja no, niin kuin kaikki tietää, niin se nyt meni sitten kans knokkiin. Eli 3 täysin hölmöä virhettä, mitkä olisi voinut välttää jo sillä, että ei olisi lähtenyt höntsäämään. Eli kun mulla oli näkemys, että mennään vielä alaspäin, niin pysyttäydytään siinä ennen kuin markkina näyttää toisin. No loppupeleissä kuitenkin, jos katsoo koko vuoden suoritusta, niin oot mennyt aika pitkälti niin kuin indeksin tahdissa, vaikkakin aina välillä oot ollut ali, välillä kivasti tuolla ylikin. Tuossa niin kuin vielä syyskuussa näytti tosi hyvältä jossain vaiheessa, oltiin lähellä 0% ja indeksiin oli tuommoinen yli 10% kaula, mutta loppupeleissä ei ainakaan mitään niin kuin katastrofia salkun suhteen. Eli täysin indeksin mukaisesti toi -20% tälle vuodelle ja ei muuta kuin ensi vuonna lähdetään sitten taas yrittämään sitä indeksin voittamista, eikö niin? Just näin. Kaiken kaikkiaan oli hauskaa, vaikka babyt onkin nyt sitten osunut hyvin tai huonosti tai hyvin huonosti, niin hauskaa on ollut, vauhtia vaarallisia tilanteita niin pörssissä kuin Traders Clubissa ja meidän salkuissakin. Ja kiitos oikeastaan kulmioista katsojille siitä, että taas ollaan 1 vuosi vedetty eteenpäin. Tätä me ollaan jo monta vuotta. Kuinka monta vuotta ollaan tehty? Varmaan 4 vuotta. 4 vuotta jo tehty kohta tätä hommaa. Kiitoksia taas tästä. Jatketaan ensi vuonna ihan normaaliin tapaan. Pistäkää kanavaa tilauksia, pistäkää peukkua, kommentoikaa, saadaan keskusteluita aikaiseksi näihin videoihin. Onko sulla, Jukka, jotain tähän loppuun vielä? Ei varmaan muuta kuin hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Kiitos samoin. Ensi vuoteen, morjens. Moro. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Tosiaan tällä kertaa taas viimeistä, mitä? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen. Mut sit itse... Onpa vaikeeta nyt jotenkin. Se on varmaan tämä maanantai-aamu. Tiistai-aamu. On päivätkin aivan sekaisin. Mitä? Noniin. Mutta sitten itse asiaan. Viikossa ehtii tapahtua kaiken näköistä. Melkein tätä teesätäkin pitäisi tehdä useammin kuin kerran viikkoon, koska viime viikolla kun kuvattiin, niin oliko se tuliko se tupla vielä? Tupla vielä sieltä vähän, noniin. Viime viikolla. Siitä. Noniin. Oi. Miten tää onkin näin vaikea? Saataisiko me blooperit pitkästä aikaa tuonne loppuun? Nyt tuli pitkästä aikaa semmoinen kunnon epulikova taas. No niin, loistavaa.